No morjesta morjesta, uuden videon aika. Tällä kertaa vanhoja traktoreita ja autoja, jos jonkinlaista metalliromua. Lähdetäänpä tutustua. No niin, kävelläänpä tuo ensimmäisen traktorin luokse. Tässä on vähän harjoittelua vielä, kun on uusi kimpaali käytössä tällä. Täällä on jonkun kuorma-auto akseli. Akseli ja sitten tässä oli kylvökone. Tosi vanha kapistus myöskin. Ja näitä on paljon. Mut mennään tosiaan se traktorin luo. Tää taisi olla natikka. Keissi. Ja taas toi laajakulma vielä käyttöön noin. Nyt on mahdollista ottaa tuo laajakulmakin päälle, kun saan tämän uudemman vakauttajan. Niin siinä vanhassa tuli toi jalka niin kuin näkyviin osittain siihen kuvaan, että se ei oikein hyvä ollut enää. Semmonen. Ja sitten tässä on, en tiedä onko tää ollut riihi vai onko tää ihan lato mahtanut olla vaan. Se on jo romahtanut tyysti. Katsotaas, täällä näkyy joku tosi vanha akseli. Sanokaapa, mistä vehkeestä näin vanhaa. Tää on joku. Mä veikkaan jotain 30 lukua. Eiköhän se kumminkin jostain autosta oo, kun siinä on noin jarrutkin vielä paikallaan. Mitäs muuta? Täällä on tällainen kyntöaura. Sitten siinä on varmaan joku. Siinä on itse asiassa sorminiittokone. Hevosvetone ilmeisesti. Täällä on kans jonkun autoakseli. Katsotaanko onko mitään merkkiä. Ei nyt äkkiseltään oo.
Jotenkin tulee joku roveri mieleen, mut en tiedä. Sitten käydään hakemaan toi mun kameran jalka. Ei tarvii enää tulla hakemaan uudestaan. Ja sitten on toinen traktori. Tää oli Oliver. Jännän kuulemme tuo lintu tossa. Mä tuli häiritsee sen touhuja. Tää on hieno. Ei oo kyllä mulla monesti tullut rautapyörätraktoria vasta. Siinä on kampi käynnistys. Siellä jotain mittareitakin vielä hyvinkin paikalla. Mitäs sitten? Siinä on kanssa yksi akseli, taka-akseli. Taka-akseli ja mikäs kone tämä on? En osaa sanoa. Sitten on kylvökone. Ja vielä on yksi auto. Auto tässä ja sitten on jokunen muu kone vielä. Taitaa olla maamoottorikin itse asiassa tuolla. En tiedä mikä, oliko tää joku katsi vai mikä tää auto on. Iso kokoinen auto joka tapauksessa. On. Tässä on niinku Amerikan muotoja ihan täysi. Joo. Niin täällä taisi olla tässä tää maamoottori. Siellä on kampiakseli ja yksi pyttyne. En tunne näiden toimintaperiaatetta, onko tämä voitellut linja vai mikä linja tämä on tässä. Tässä missään merkkiä on. Tyyppi kilpi. Olisikohan täällä päin enää mitä? Täällä päin mä en vielä käynytkään.
Mä nyt käyn kattomassa. Ois nyt ollu vielä joku kulkinen, niin ois ollu ihan kiva. Siellä on joku kylväkone vahtaa olla kanssa. Joo. Toi auto vai joku kasa? Ei oo. Joo, miettää lopettaa tähän. No niin, semmonen video tällä kertaa. Jotain nähtävää sentään. Pieni täytevideo, mutta nähdään taas. Seuraavassa videossa jossain vaiheessa. Se on moro.